mahtavaa nenäpäivää myöskin. Nordea on virallinen nenäpäiväpankki ja järjestää Porissa nenähyppykisan, joka on aivan näillä näppäimillä kyseessä. Kahden hengen joukkueissa yritän bussihyppelyä, kierretään körsöt. Körsöinä meillä toimii tänään vuottojohtaja Jouko Linnamaa sekä yrityskonttorin johtaja Janne Feldt. Ja kisa käydään rehdissä meiningissä. Tässä hypitään körsöt ympäri ja aina kustakin semifinaalista voittaja selviää finaaliin. Kiivas taisto käydään vuoden 2014 kymppymestaruudessa. Onko joukkueet valmiina? Juu, kyllä. Valmista ollaan ja lähtee N. Ei varkaita! N, Y, T, nyt! Aika tasatahtia tullaan! Ja vaihto! Lähtien joukkueessa hyppii Aleksi Marttinen sekä Joakim Puunamaa. Narukerän joukkueessa Niko Valtteri Koivula sekä Mattias Suomo. Tästä kartinnasta ässät selviää. Ja Jatsin joukkueessa Jussi Välilä ja Juho Kemppinen. Vesakarhuissa Minttu Westenranta ja Tilda Suomi. Ja sama peli käydään. Busseissa hypitään ja törpöt kierretään ja sitten vaihto. Onko hyppijät valmiina? Onko nenät paikoillaan? Paikoillanne valmiit. Hep! Näin tuli Jatsin pojat vaihtoon ja samoista sanoista vaihtaa pesäkarhut. Täällä siis Nordean pankin nenäpäivän hyppelykisa. Nordea on virallinen nenäpankki. Nenät hyppelee ja jatkuu ensimmäisenä maaliin. Kyllä melko tasaväkisesti molemmilta putos neniä. Tästä kartinnasta siis jatkoon. Kolmannessa ja viimeisessä erässä hyppivät yhteistyökumppanit IF ja Nordea. IFin joukkueessa Jan Rundsten ja Juho Heinonen. Nordeassa Markus Suominen ja Tiia Ahtola. Onko nenät niistetty? Ja kiinnitetty? Jalat pusseissa, onko joukkueet valmiina? Joo. Valmiin! Paikoillanne! Hep! Ja matka jatkuu! Kyllä, kerran nenäpäivässä kaatua pitää! Molemmat joukkueet vaihtaa! Ja matka jatkuu! Nordea protestoi itselleen. Tiia noudattaa. Ja näin myöhän saapuu maaliin. Näin siis finaali suoritetaan niin, että kaikki kolme joukkuetta hyppivät samaan aikaan. Joukkuet saadaan lisätörpö. Tässä on happeita näitä. Mikä Onko törpöt valmiina? Onko törpöt myös hereillä? Onko joukkueet valmiina? Nenät paikoillaan. Paikoillanne. Valmiit. Hei. Näin käynnistyy vuoden 2014. Ensimmäisenä maaliin. Ensimmäisenä maaliin on tulossa SP Jatsi, joka myös voittoi.
Tulee vaaliin. Kisa on käyty.